Jatketaan samasta paikasta, missä viime videossa lopetettiin. Jos et tosiaankaan viime videota tai sitä edellistä käynyt kattoon, niin käy ihmeessä kattoon nekin. Nekin, jos vaan tämmönen amatöörigolfarin matka kiinnostaa. En tiedä mihin tämä matka on menossa, mutta toivottavasti pienempiin tasoituksiin ja vähempiin lyöntimääriin ollaan menossa. Tämän videon aiheena on 5% testi. 5% testi. Mikä se on? Sain kuulla vähän paremmilta pelaajilta tuossa, että semmosia testejä tehdään, että lyöntimatkasta pitää saada pallo 5% päähän. 10 metristä sun täytyy saada se 50 sentin päähän. 100 metristä sun pitää saada pallo 5 metrin päähän. 150 metrin päästä onko se silloin 7,5 metriä. Tämän päivän videossa testataan, mä oon chipannut pääsääntöisesti rauta 9:sellä ja 52 asteisella vetkellä. On tähän asti chipannut. Niin mennään testaamaan, että kumpiko näistä mailoista tuottaa mulle 5% testissä paremman tuloksen. Ja minähän tämän testi on itse asiassa tehnyt jo. Mä tein sen yksi päivä, viime videolla puhuttiinkin, kun mulla pikkusen tämä kameravehkeet, niin niissä oli vähän hämminkiä, niin se ääni tuli vähän myöhässä, niin en sitä... ne sepostukset siitä jäi tekemättä. Niin nyt tässä on sepostukset tälle ja otetaan nyt tästä, laitetaan videopätkä pyörii 5%. No niin, tehdään 5% testi, elikkä nyt testataan kummalla mun on parempi chipata, 9:llä vai 5,2:lla. Ja pikkusen päälle 10 metriä on tuo matka. Ja 0,5 metriä ne pitäisi saa mahdollisimman monta. Eli ensiksi 52 asteinen vetke. Tuonne pitäisi saada. Eli 0,5 metrin sisällä 5 palloa. Muutama aika läheltä ohi. Yksi jäi tosi lyhyeksi. Mutta ihan tyytyväinen on kyllä tähän näin. Katsotaan miten 9:llä. 9:llä joutuu puottaa niin paljon aiemmin tuossa, niin tuo maton reunus tosiaan voi siihen vaikuttaa, mutta se ei haittaa nyt mitään, sillä mennään. No niin, 9:n vuoro. Katsotaanpa, montako saadaan 9:lle tippumaan 0,5 metriin.
kolme palloa ainoastaan. Huomattavasti heikompi. Tuo yksi olisi kyllä mennyt tuohon. Siinä oli vaan blokki eessä, niin ehkä meillä lasketaan 4, mutta silti se on vielä huonommin. No niin. Sä jaksat katsoa ihan loppuun asti. Ihme homma, tänne asti selvisit. No ihan yllätyksenä tuli kyllä itsellekin se, että rauta 9:sellä en ollut parempi. Parempi vaan 5-2:sella. Mutta on siinä, ehkä tuo ei aivan täysin luotettava tulos ollut, mutta tämä on ainakin se tapa, millä pystyy testaamaan omia näitä juttuja ja omia kehittymisiä. Että kannattaa pistää korvan taakse, jos kiinnostaa vähän testata tämmöistä. Näitä tosiaankin niin pikkusen paremmat pelaajat kuulemma käyttää. On kuullut vähän juttua tuossa sivukorvalla. 52 asteinen vetke toimii minulla tällä hetkellä paremmin kuin rauta 9, niin se on nyt fakta. Hei, siitä mihinkään pääse. Katsotaan, että miten se kesällä menee. Vetket mä kyllä tuun vaihtamaan tässä kesän korvilla, että katsotaan sitten. Mutta yleensä mä oon pyrkinyt, että mitä vähemmän pitää palloa lennättää, niin sitä pienemmällä mainalla mä oon yleensä sitten niinku chipannu. Mutta en tiedä. Ei se 5-2:kaan varmaan huono vaihtoehto tai ratkaisu oo. Ja kiitos kun katsoit videon. Ja jos vaan tykkäsit, niin paina peukkua. Ja meillähän on Kukkosen Karinan kanssa, eli ammattitason pelurin kanssa, on veto. Jos et ole sitä vielä kattonut, niin ensimmäisestä videosta löydät sen haasteen. Pitäisi saada 501 tilaajaa, että pääsis pelaamaan Karinan kanssa kesällä Oulun Sankivaaraa. Eli jos et ole tilannut, niin auttaisi meikäläistä ainakin kovasti, niin päästäisiin vähän Karinan kanssa juttelemaan sitten, mitä siellä Euroopan tuurilla, naisten Euroopan tuurilla näkyy. Elikkä tosiaankin kiitoksia kun katsoit videon ja en tiedä, jatketaan kovaa treenausta, matka pienempiin tasoituksiin jatkuu taas sitten seuraavassa jaksossa, kun jaksaa tai saa inspiraatiota tehdä semmosen. Kiitoksia kun katsoit, hei, moro!